No niin, tervetuloa Valmeriaan NHL 14. Viekiemmoinen pari playoffien pariin pienen pääsiäistauon jälkeen. Todella hyvin alkanut tää sarja Rangersia vastaan. Nyt olisi mahdollisuus ottaa 3-0 johto tässä sarjassa. Meillä pikkasen tuli jopin postia edellisessä pelissä pakiston osalta. Mä näytän teille, mitä mä jouduin tekemään pakeilla. Hetkinen, täältä näin. Hyökkäyspuolustus tosiaan. Peter Harald nousee kokoonpanoon, koska Anton Volchenkov on toukokuun loppuun asti pois tässä viekeä modessa, joten aikamoisen rooli joutuu Harald ottamaan nyt, kun Larsson nousee tohon greenin pariksi ja kakkospari on sitten Harald ja Fein. Pikkasen tuli kommenttia jo viime videoa, että voisinko mä tehdä jo FIFA-videoa, että alkaa NHL tympimään, mutta mä tosiaan tuun tekemään sitten seuraavan kerran FIFA-videoa, kun Sony vaan nyt saisi sen päivityksen ulos. Mä odotin jo, että se olisi tullut jo, mutta nyt mä kuulin, jos mä oon ymmärtänyt huut oikein, niin 30. päivä huhtikuuta pitäisi tulla se päivitys, jolloin mä pystyn sitten PS4:n puolella tekemään videota. Eli siihen saakka todennäköisesti joudutte odottamaan sitä. Näin, tästä lähdetään Madison Square Gardenissa tavoittelemaan 3. voittoa tässä sarjassa. Ajai sieltä. Elias kaivaa hyvin kiekon. Gallagher. Ai, nyt menetettiin pahasti. Girardiin. Kälähän. Green, älä päästä nyt. Herra Jestasala, Larsson on vähän pihalla ja nyt on Nashillä heti. Loisto paikka viimeistellä. Tilanne jatkuu. Ohjuri tulee nyt tonne. Nyt on hyvä alku kotijoukkueella. Selvästi ne on tullut tähän silleen, että nyt täytyy ottaa tästä ottelusta niinku niskalenkki, että pysytään mukana. Mutta Gallagher haistaa loistavasti. Siellä on Elias. Ei pääse syöttämään vaan Eliasille. Gallagher loistava haisto. Päästä iskemään, mutta ei onnistu. Ei onnistu. Kyllä nyt on Rangers pikkasen ottanut hallintaan noista meikäläisen pakeista. Eliakselle saadaan kiekko sinne. Elias puolittain menettää, mutta seisot taistelee! Ai. Vielä hetki pysy kiekko, mutta lopulta joutuu luopumaan sit kiekosta. Larsson. Harold on pikkasen nyt myöhässä ja Larsson on siellä pitkään vaihtoon vetänyt. Pitää saada mies vaihtoon. Low. Loistava syöttö, Ponikorovski teki maali edellisessä, se ei onnistu nyt. Henrik. Ai, nyt edetään kiekko siellä. Isis Brunner on hetkinen sentään, onko sillekin nyt käynyt jotain tässä alussa jo? Fein kulmaukseen. Harold. Low. Carter. Nelosta jäälle. Carter. Edelleen Carter. Pitää kyllä hyvin nyt kiekon, mutta saa vielä oles. Diaz. Carter. Oles. Jelina. Lataa! Ei nyt tää apuvalmentaja on muuten sotkenut mun kentät aivan totaalisesti. Niin tässä on nyt käynyt näissä kentissä, mutta täytyy laittaa näköjään nää seuraava peli ihan uudestaan. Mä mun mielestä laitoin se itse se Haroldin sinne. Miten se nyt on mukaan itekseen mennyt säätään nämä muut ketjut? Onneksi ei koskenut tähän ykköseen sentään. Ei pääse Gallagher siihen pitkään kiekkoon kiinni. Huhhuh, tiukka on ollut vääntö. Ja on ollut taas Snyder kyllä niin loistava. Aivan loistavassa playoff-pireessä tässä näin. Nämä kierrot yleensä päättyy aina maaliin. Mutta ei tällä kertaa, koska Cory Snyder sieltä otetaan loistava torjunta. Tosiaan tuossa ottelun alussa oli NR yrittää vähän provota meikäläistä ne tekstiä, että mitä tekee New Jersey, että Stepan aiheutti Voltsenkovin loukkaantumisen, mutta en mä lähde mitään miesjahtia järjestää, että pelataan ihan normaalisti ja kovaa, jos paikka tulee, mutta ei mitään kostoa lähdetä hakemaan. Kostot sotkee aina vaan oman pelin pikkasen. Ja vähän enemmänkin kuin pikkasen. Nyt Elias taistelee hyvin, mutta ei taida saada omille kiekkoa, ei saada näin, päästään erätauolle.
vähän sekava erä, ei mitään huippukiekkoa kummaltakaan joukkueelta, mutta nyt ei ehkä päästy haastaa Bironia niin hyvin kuin kotipeleissä ollaan tässä vaiheessa yleensä jo päästy. Täältä tulee näitä paikkoja. Loistavia CV-kaadera, jota pystyy siellä Zuccarello saa kovaa kohtelua Jelinalta. Tää on kova sarja. Ja varsinkin kun tässä on vähän tämmöistä tunnetta pelissä vielä, niin annetaan vielä se ekstra lataus playerin lataukseen. Aivan loistavaa. Tästä nyt come on, seisä. Siitä aloitusvoitto kyllä Lassonille. Gallagher nyt loistava syöttö Elias ampuu, mutta ei aivan ei ihan nyt siitä. Green. Mitäs nyt? Nyt meni kyllä Greenillä ihan syötöt sekaisin ja Kälähän pääsee yrittämään viimeistelyä, mutta ei saa nostettua sinne ylös. Loistavasti Eliasille, mutta Elias ottaa vielä. Kyllä on Eliaskin hurjassa vireessä leijari aikaa. Gallagher. Lasson. Green. Älä hukkaa. Hukkasit. Nyt on Andy Greenkin pikkasen ollut sekasi, kun oma pakkipari on ollut poissa ja nyt ajautuu Elias paitsi on sitten. Pikkasen nyt on pari huonoa syöttöä Greeniltä, missä olisi ollut hyvä vetopaikka. Ja tästä tulee todella vaarallinen mahdollisuus Rangersille, mutta siellä Corey Schneider on valmiina. Ja annetaan kaikki mahdollisuudet vierasjoukkueelle voittoon. Glow. Enrik lataa. Poni. Vein. Ei, nyt pitää väänä. Hagelin. Aika vaarallisen ylhäällä oli Fein siinä äsken tilanteessa. Nyt on Fein alempana omalla paikalla paitsi jo, ei mitään hätää. Brunner on näkää laitettu tähän, onks tää niinku nelosen keskellä sitten. Onpa kyllä mielenkiintoisia ratkaisuja tehnyt itekseen tää. NR nyt on lähellä, mutta Schneider kestää kun kestääkin ja Brunner siellä heiväröinen mies. Antaa myös playoff-panosta ja vääntää Kälähänin kanssa. Henrik, Green, Glow. Henrik. Pudota sinne Glow! Ampuu, mutta Biron. Biron ottaa loistava kuti lähtee siitä Ryan. Tää loistava paikka ennemminkin pääsee Ryan Glow. Kuti ei ehkä ollut niin loistava. Ai, kyllä se Bironkin on siellä leijari vireessä. Ei se ollut hyvä kuti. Loistava paikka, mutta huono kuti. Eikä oikein ponikaan päässyt siihen eteen kunnolla. Nyt seisä, come on. Tästä näin aloitusvoitto. Sieltä Gallagher tulee, Gallagher! Oi, kun on lähellä, Gallagher pujotella sinne. Vedä Green, ei pääse kunnolla vetämään. Nyt kiekko pomppii siellä, Gallagher pääsee taas. Tuleeko 21, Nash pistää melkein sinne ylös, mutta jotenkin sieltä vielä Corey Schneider sen kaivaa. Nyt on Gallagher irti, Gallagher on irti. Noi kuoli ovelasti, mutta ei kukaan oikein haistanut kunnolla sinne. Sieltä lähtee vetoviivasta, uutta vetoviivasta. Nash, Green, Elias. Oi. Pate ajetaan pystyy siellä. Ai, nyt poni veikiä kun paitsi on. Todella tiukkaa vääntöä. Siellä on Gallagher ollut tulessa ja Elias tää ykkönen on aivan loistava. Loistava. Toivottavasti tämä jatkuu näin, nimittäin kyllä jos tuo ykkönen on tässä vireessä, niin kyllä se saa tulosta myös aikaa. Kakkosessa on hyviä aineksi saada hyvää peliä, mutta vielä ei ole ehkä ihan sitä parasta nyt nähty. Hän on loistava kiekoristo. Low. Fein pääsee lataamaan loistotontista, mutta ei lataa sitä sisään. Nää on sellaisia paikkoja, mitä pitäisi käyttää. Peter Harold ei saanut puolustettua kovinkaan hyvin siinä. Mä olin joten Penua puli jo onneksi. Penua ampuu sieltä täysin jonnekin hunningolle. Ja mitäs
Mark Stahl siellä laidalla oikein sekoili. Näin tästä päästään erätauolla huppuun. Ei oikein pikkasen tää Harold. Kyllä mä huomaan niinku, että nää pakkiparien sekoitus pikkasen vaikuttaa. Harold ei kuitenkaan ole mikään fyysinen kaveri. Mailapeli on tietysti ehdottomasti parempaa ja liikkuminen on sillä lailla parempaa, mutta se liikekään ei auta, jos sulla ei ole niinku fysiikkaa sillä lailla, että sä pystyt ihan samalla tavalla nuijimaan äijä irti kiekosta ja olemaan se fyysinen presenssi, mutta eikä tästä jollain lailla pärjätä. Kolmanteen tiukkaa erää. Näin. Nyt lähdetään, come on. Mitä sulla on, Stepan, näytä? Tästä näin. Elias, oi. Nyt on loistava se, että paikka käläkerrein. Ei, nyt ei onnistu. Olis pitänyt vielä ehkä kynätä siinä. Vielä kynätä, seisä. Älä vaan menetä nyt. Ja pikkasen vaikea sieltä käläkerin, mutta selvitään. Seisäks saa kiekon. Pitää vieläkin kiekon. Kiertää lataa sinne, mutta ai, olisi pitänyt ehkä pudottaa viivaa. Saatiin kuitenkin aloitus sinne Rangers päätyyn. Ja ollaan kyllä tarjottu Madison Square Gardenin yleisölle oikein hyvää playoff-kiekkoa. Harold lataa, ai, hyvä kutti lähtee pidä Haroldilta sieltä. Henrik, nyt oli ihmeellinen syöttö todella. Schneider nosta pois. Hyvä nosto. Loistava nosto. Ryan Glow. Henrik. Mitä? Tolpassako? Taisi olla tolpassa. Nyt pelas kyllä Cory Schneider niin mahtavasti ton tilanteen, mutta ei. Ja nyt on Peter. Hän on vietävänä. Mutta onneksi siellä on muitakin äijä paikalla. Karuski, Glow. Nyt pakki. Green. Älä. Oho, nyt kyllä Green lanattiin aika selkeästi. Carter. Lassen ampuu Carterin syötöstä johtomaalin. Ai, sinne menee. Lassen pommittaa yläkulmaan. Stepan on murtunut mies. Ensimmäinen maali Adam Larssonille pudotuspeleissä, kyllä siitä päästään aivan vapaasti, liian hitaasti tulee. Rangers puolustus eteen puolustamaan, viemään tilaa pois sieltä, pääsee vapaasti virittämään Adam Larsson. Ja näin ollen Marty Brown ei voi mitään. Nyt on hyvä asema 3-0 tilanteeseen sarjassa vielä. Pitäis pelata tää erä loppuun ja pelata hyvin mielellään. Gallagher. Edelleen Gallagher nyt pikkasen ehkä ja menee pyörimiseksi. Joo, meni liian pyörimiseksi. McDonald, Zuccarello. Brassard. Pias yrittää mennä taklaamaan, ei kunnolla ihan päässä sinne nyt Selina. Saakku saakin pelattua olosalueelta, kyllä. Mut se menee McDonald. Päätyy Selina perään taas. Nyt pomppii vaarallisesti. Onneksi sieltä ei kovin kova karvausta nyt tullut. Elias joutuu nyt. Nyt sit se karvaus iskee tuolla oman sinivivan jälkeen heti. Selinan pysäyttää mihin laittaa Dias. Oi! Nyt kyllä ajaa Rangers kovaa noihin tilanteisiin. Okei, on playoffit, mutta kyllähän toi nyt taas oli sellainen siellä tällä kertaa. Joukkueen kantavia voimia Rick Nash paukuttaa sieltä sellaisen ryntäämisen, että eihän tosta nyt voi olla mikään muu tuloksena, ja nyt siellä Brunner näköjään pyörittää tätä YV-kenttää. Pitää katsoa noin kentälliset nyt tämän matsin jälkeen. Tässä on tapahtunut jotain ihmeellistä, mitä mä en ole itse ollenkaan laittanut liikenteeseen. Gallagher, oi. Hyvä yritys syöttää sinne, mutta ei onnistu ihan täysin. Nyt Larsson, tulee vähän kiire jopa. Larsson. Gallagher. Brunner. Gallagher tulee keskelle, ohi kun pomppaa sinne Rangers-pakin alasta kohti Bironia, mutta Biron on hereillä.
Tää YV ei ole nyt kyllä ollut yhtään mitään suoraan sanottuna. Tää on ollut surkeita YVtä. Eikä sekään mene syöttö riittävän kovana Calgarylle, joka kerkee paitsi on. Ai ai, mitä siinä? Mikä ihme jammailu siinä Eliaksella oli? Vaihtopenkillä ihmeellinen hytkyminen. Poil. Kiekko päätyy nyt, Lasso on tarkkana, please. Hyvä, Henrik. Eliasille, Elias. Tulee alueelle, rauhoittaa. Lasso nostaa sinne maalille, mutta ei, nyt oli heikko nosto, ei kukaan pääse sinne karoille. Tää YV taitaa vähän kuivahtaa nyt kasaan, mutta tärkeintä on se, mitä on tulosta ollut tällä hetkellä. Teisä ottaa aloituksen, Elias. Pääseekö siitä? Ei pääse. Eliasille. Näin viimeiset 40 sekuntia. Elias. Lasson. Ampu vielä! Viron torjuu. Näin saa Rangers pitää kiekkoa nyt omalla alueella. Nyt pitäisi mennä nopeammin alaspäin. Veska otetaan pois Rangersin toimesta. Kiekko kulmaan. Sieltä se saa pelattu Henrikille keskelle. Henrik. Eliasille. Elias. Laittaako Elias tyhjiin? Elias laittaa tyhjiä. Ratkaisee tämän ottelun. Kyllä, Patrick Elias. On pari tyhjää maalia nyt tässä sarjassa, mutta ei se mitään. Varakapteeni on ollut kyllä hyvä, niin kuin on ollut koko ykköskenttä. Onneksi sitä nyt ei sotkettu tuohon ketjusekoiluun. Mä en tiedä, mitä siellä tapahtuu. Mitä siellä on tapahtunut, kun mä muutin ton Haroldin sinne pelaamaan. Nimittäin itse on kyllä noihin hyökkäysketjuihin koskenut sormellakaan. Ei ne mitenkään huono tässä olleet, mutta kyllä mä luulen, että mä muutan ne entiseen formiinsa sitten. Kiekko Calgarylle, Calgar. Sinne sä etsi, ei se itse onnistuu nyt, tulee vanhaa Zajatsia sieltä jo, joka korjattiin hyvin kauden aikana, et ei se oo mikään Zajats. Lasson ampuu vielä. Calgar kääntää, ei Viron torjuu. Näin on 2-0. Ihan hyvä voitto meni sen Square Gardenista ja nyt meillä on mahdollisuus kuulkaa sweepata tämä sarja, mikä on aika hieno juttu. Ottaen huomioon, minkälainen joukkue tosiaan Rangers Devilsille on. Mutta oikein paljon kiitoksia, kun teit tätä videoa, ja olkaa kärsivällisiä sen FIFAn suhteen. Se tulee sieltä, kun Sony vaan antaa meikäläiselle vähän siimaa, niin kyllä sen sieltä lähtee tulemaan sitten. Atletico taitaa olla tällä hetkellä aika selvä voittaja tuossa äänestyksessä. En ole hetken käynyt sitä tsiikaamassa, mutta oli silloin kyllä niin ylivoimaisessa johdossa, että eikä sitten Atleticolla lähdetä pelaamaan, kun se vaan saadaan se pätsi sieltä. Mutta nähdään sitten niiden seuraavien videoiden parissa. Moi moi!